Mahtava. Näitä veri jatkaa meidän New Yorkin kiertue. Tää on kyllä melkoinen vaikutus. Tää on tämmönen valomyrsky. Ja siinä on Cirque du Soleilin mainoksia ja on kaikkea. On Spider-Mania ja oi siellähän Predatoriakin. Hyi hitto. Nyt ollaan menossa Rockefellerin huipulle katsomaan öinen New York. Tämä on jännittävää, niin kuin Veerankin mielestä. Sillä kohdalla, missä silloin 15 vuotta sitten tapahtui jotain erittäin kauheaa. Jännä kuvitella, että tässä on sortunut valtava rakennus. Se on tässä takana se tapahtui ja vaikea kuvitella, että tonne tuli lentokone silloin. Ja miltä se on oikeasti tuntunut, että se seisyy jossain tällä kohdalla, silloin kun se tapahtui. Hirveä räjähdys ja lopulta talo tullut alas ja tämä koko valtava alueella täynnä savua. Kyllä menee kylmiä väreitä tällä hetkellä. Tää on creepy paikka. Ollaan Harlemissa. Mä selvitin tuossa aiemmin top vaarallisimmat kadut täältä, mutta en mä tiedä millä me nyt ollaan. Varmaan just siellä top ykkösellä tällä hetkellä. Eikö se ole se vanha leikkiveera, se kuvaa pelkää mustaa miestä? Tää on niinku hardcorein versio siitä pelistä. Tulla Harlemiin valkoisena. No, nyt täytyy sanoa, että nyt me ollaan jo aika niin sanotusti mestoilla. Nyt ollaan Itä-Harlemissa, jossa muun muassa semmoinen tyyppi kuin Tupac Shakur on syntynyt. Tää on nyt se niin sanottu vaarallisin sektori tästä alueesta. Tää on tunnettu just niinku rikoksista ja köyhyydestä. Aikoinaan niin yleisin kuolinsyys nuorilla miehillä oli murha taikka tappo. Silloin 1900-luvun alussa niin tänne tuli kaikki ne, ketkä pakeni orjuutta, ne mustat ihmiset. Ja sitten koska vuokrat oli tosi korkeita, niin ne sitten päätyi lopulta asumaan jaetussa kämpissä, että monta ihmistä asuu samassa kämpässä, koska niille on varaa maksaa sitä vuokraa. Ja täällä oli siis tosiaan se musta kaupunki, jossa tää lopulta muuttui slummiksi. Tää on niin kuin jo menolle näkyy. Mä lähdin tätä tavoitteen tältä reisiltä, mä näen pojat Harlemissa pelaamassa koripalloa. Siinä ne nyt kyllä. Meikällä ei edes mitään asiaa tonne kentille, vaikka noin jotain 10-vuotiaita. Suht köykästä street artia tässä. Wow.
Roosevelt Islandille, missä on isorokkosairaalan rauniot. Siinä se on. Tem essa turbina que viaja na água. Yeah, you're welcome. Sitten tuolla on siistejä vekoottimia. Ai, mun henkinen ikä varmaan laskee, mitä pisemmältä reissu etenee. Morjes. Tää vekoottimia. Tossa on tuo haivekone tässä mun eeseen. Siinä se nököttää. Enterprise. Vehe, mikä ei todellisuus ikinä käynyt avaruudessa, mutta tästä tehtiin sitten lopulta parempia malleja, mitkä kesti sen kuumuuden, mitä se nopeus ilmakehässä vaatii. Tätä, niin lopulta se Challenger sitten tämän jälkeläinen niin räjähti 10 lennolla ja ensimmäinen siviili avaruudessa kuoli siinä menomatkalla avaruuteen. Mutta tää sentään nököttää tässä. No niin, siinä on nyt Enterprise, mikä on tässä yläpuolella tällä hetkellä. Ja sitten tässä on ne loppumallit, mitkä tehtiin siitä, millä lopulta mentiin avaruuteen. Ja tää Challenger oli se, mikä räjähti sinne ilmakehään sitten aika tylynnäköisesti. Ah, mulla on aika, mulla ei edes kelloa mukana. Ei kännykkää, ei kelloa, vaan lompsa on mukana ja insuliini on mukana. Ja mä en tiedä, miten tästä pääsee Rockefeller Centerille. Voisi mennä juosten sinnekin, koska ei ole metroasemia ihan vieressä. No niin, nyt alkaa reissu lähenee loppuaan tästä ja huomenna pitäisi lähteä 7 tunnin lennolla Ruotsiin ja siitä sitten 4 tunnin vaihto ja sitten vähän yli tunti Suomeen. Ylihuomenna Suomessa. Täytyy sanoa, että kyllä maistuu. Tää on niin raskas nää viimeiset viikot, että on maksimoinut kaiken, niin ei haittaa ollenkaan. Mutta on ollut kyllä hauskaa.
Kiitos Anja, että otit nyt ennakkoluulottomasti Huntsvilleen mukaan. Kiitos mahtavat Gavin ja Golbi mahtavista mettäreissuista ja tarinoista. Kiitos musiikkiterapeutti Subi, aivan uskomaton ihminen. Woo! Kiitos puolikojotti Carlosille ja kiitos söpölle Odinille, kuka vahti Adventure Inin respaa skuomisissa. Kiitos sininen polkupyörä ja kiitos Johnny, kuka lainasi tämän polkupyörän. Kiitos Suomikodin väki. Kiitos Peter, joka tupsahti kuin tyhjästä ja heitti meidät oikeaan paikkaan. Ja kiitos Richardin aivan uskomaton perhe. Kiitos Judy. Otit minut ennakkoluulottomasti vastaan ja toimit mun vuokraemäntänä ja neuvonantajana koko tämän reissun. Viimeiset tunnit nyt New Yorkissa, tarkalleen Brooklynissa. Eiköhän tää reissu ala olla pikkuhiljaa niinku tässä näin. Nyt. Yes. Tyhjeneekö? Tyhjenee. Tästä lähtee paluu Suomeen. Hauska, että täällä on lunta, niin sitä ollenkaan, mutta nyt kun lähetään, niin näyttää tältä. Nipsu, terve! Olisikohan meidän aika lähteä Jyväskylään pikkuin? Nipsu ei kyllä. Sitten lähdetään Jyväskylään. Vanha kunnon Siva. Home sweet home. Siinä ne istuu peräkkäin. Tästähän se viikkaa parkkiin tuohon. Moi! Kuka se siinä? Onks aika? Ketä te ootte? Moi! Ketkäs ne siinä oikein on? Moikka! Moi! Moi! Tulitko morjestamaan? Tulitko? Aika kikka tuo. Sä tunnut ihan samalta. Eläpäs kuule. Sä oot kuule mun tiedätkö mitä. Ei kyllä yhtään tota nyt. Moi! No mä luulen, että ehkä ei kannata laittaa. Niin. Sitten jos ottaa pelkästään ne, niin voi päästä siihen kolme. Isekka. Lissas. Moi tää. Moikka. Ootko ihan ihmeesi? Älkää typerä.